Kun miettii Suomen sotahistoriaa ja miettii mitä siinä olisi mainitsemisen arvoista, niin hyvin usein oli kyse suomalaisesta tai sitten ulkomaalaisesta, joka tuntee Suomen sotilashistoriaa, niin nousee esille se, että suomalaiset ovat olleet todella taitavia, resilienttejä sotilaita, jotka ovat kyenneet ylittämään odotukset tilanteissa, jossa kaikki mahdollisuudet ovat olleet heitä vastaan. Tässä esityksessä avaan niitä tekijöitä, jotka selittävät sen, että oikeastaan millä tahansa järkevällä mittarilla, kun katsomme suomalaisen sotilaan pärjäämistä talvisodassa, niin suomalaiset sotilaat olivat todella sinnikkäitä ja taitavia. Tässä esityksessä avaan näitä tekijöitä. Lista ei varmastikaan ole täydellinen ja varmastikin monet voivat olla joistakin asioista eri mieltä tai ehkä painotan asioita omalla tavallaan, eivätkä nämä ole missään tärkeysjärjestyksessä. Mutta vilkaistaanpa, mikä teki suomalaisesta sotilaasta taitavan ja vaarallisen vastustajan toisessa maailmansodassa? Jos haluamme ymmärtää suomalaisen sotilaan toimintakykyä, taitoa ja tahtoa, niin pitää tiedostaa se, että kaikki alkaa jo paljon ennen sotaa. Suomessa toivottiin parasta ja pelättiin pahinta, mutta tämä ei johtanut sellaiseen niin kuin passiivisuuteen, vaan meillä itse asiassa varauduttiin sotaan. Tietysti talvisodan syttyessä armeija ei todellakaan ollut sillä tolalla, millä sen olisi pitänyt olla. Varustautuminen, mitä oltiin käynnistetty, niin oli kaukana siitä, mikä tavoitetila oli. Mutta moneen muuhun maahan nähden suomalaiset olivat varautuneita ja valmistautuneita maailmansotaan. Ja toisaalta, kun sotaan ryhdyttiin, niin Suomessa perspektiivi oli ollut itsenäisyyden alusta alkaen se, että me tiesimme sen tulevan vihollisen. Me tiesimme sen uhan, mihin meidän täytyy valmistautua. Ja tämä itse asiassa näkyy siinä ikään kuin pohjatöissä. Karjalan kannas oltiin itsenäisyyden alkumetreistä alkaen nähty sellaisena heikkona lenkkinä ja ennen kaikkea hyökkäysväylänä Etelä-Suomeen idästä tultaessa. Ja sitä aluetta oltiin alettu linnoittamaan jo 20-luvulla ja linnoitustyöt olivat jatkuneet 30-luvulle saakka. Suunnitelmat olivat olemassa. No aina oli rahalle tärkeämpiä kohteita ja sitä ei koskaan ollut liikaa, niin linnoitustyöt olivat aika lailla puolitiessä, kun sodan uhka alkoi olla ilmeinen, mutta linnoitustyötä oltiin tehty. Kesäkuussa 1939 vapaaehtoisvoimin käynnistettiin linnoitustyöt ja tämä oli niin kuin osaltaan luomassa sitä puolustusvalmiutta. Toisaalta sitten kun se vihollinen oli tiedossa, mitä vastaan valmistauduttiin, niin sitä varten myöskin harjoiteltiin. Suomessa harjoiteltiin 20-luvulta alkaen puolustussotaa, sen edellyttämiä vastahyökkäyksiä, skenaarioissa, joissa nimenomaan se vastustaja oli puna-armeija. Samalla kehitettiin sitten taistelutapoja, joissa pyrittiin siihen, että kun tiedossa oli, että vastustajalla on joka tapauksessa massiivinen ylivoima ja Suomen näkökulmasta loputon mahdollisuus lähettää miehiä rajalle, niin miten tässä tilanteessa voidaan oikein toimia. Toisaalta Suomessa seurattiin myös sitä, mitä kehitystä tapahtuu tuolla itänaapurin puolella, heidän sodankäyntitavoissaan, doktriinissa ja niin edelleen. Ja jos me jälkiviisaasti nyt arvioidaan tätä, niin siinä vaiheessa, kun talvisodan torjuntataistelut käynnistyvät, niin suomalaiset taistelivat sellaista vihollista vastaan, joka kutakuinkin toimi niin kuin oli odotettu, taisteli tavoilla, jota odotettiin, ja Suomi oli harjoitellut sellaista sodankäyntiä, mihin se niin kuin joutui. Eli yksi seikka oli se, että suomalaiset sotilaat eivät vain joutuneet niin sanotusti pystymettään ja ihmettelemään, että mitä pitäisi tehdä, vaan kun talvisota syttyy 1939 loppuvuonna, niin tilanne on se, että Suomi on valmistautunut tähän yhteenottoon sen parisenkymmentä vuotta. Armeija koostuu sotilaista eli viime kädessä yksilöistä.
Ja Suomen puolustusjärjestelyissä oli ja tänä päivänäkin on sellainen perushaaste, että meidän puolustusvoimien päävoimahan on tällaisessa niin kuin kaaderiarmeijassa. Eli meillä on verrattain pieni vakinainen aseessa oleva väki ja sitten koulutetaan varusmiehiä, nykyään myöskin naisia. Ja toisin sanoen palveluksessa on porukkaa, joka on verrattain lyhyen aikaa ollut, ja se päävoima on näitä reserviläisiä, mitkä kutsutaan sitten tiukan paikan tullen. No se reservin osaamisen ylläpitohan on oma haasteensa, ja Suomella oli tässä sitten merkittävä vahvuus. Nimittäin suojeluskunnat, jotka olivat sisällissodassa olleet valkoisten tämä asevoima, niin nämä suojeluskunnat olivat jatkaneet olemassaoloaan, ja 30-luvulle tultaessa ne oli irtautuneet ja irrotettu tällaisesta poliittisesta maailmasta aika pitkälle, ja niistä oli tullut tällainen vapaaehtoinen maanpuolustusorganisaatio. Ja näiden suojeluskuntien piirissä tehtiin aivan sitä, mitä tuossa kerronkin aikaisemmin. Ne harjoittelivat, kehittivät uusia toiminta- ja taistelutapoja. Kannaksen vapaaehtoisissa linnoitustöissä suojeluskuntalaiset olivat avainroolissa. Eli tämä nosti sitä reserviarmeijan taitotasoa voimakkaasti. Suojeluskunnat järjestivät ampumakilpailuja, aktiivisia suojeluskuntalaisia esimerkiksi vuonna 1930 oli noin 86 000, eli joka 9. suomalainen 17-44-vuotias oli suojeluskunnan jäsen, jotka harjoitteli aktiivisesti. Ammuttiin, suojeluskunnilla oli aseita, monet suojeluskuntalaiset omistivat itse oman aseensa, jonka sitten sotaan veivät, ja kaiken kaikkiaan suojeluskuntien jäseninä Suomessa oli noin 150 000 ihmistä. Ja nämä suojeluskunnat olivat tosiaan tämän reservin taitojen ylläpidon ja parantamisen osalta avainasemassa. Monessa eurooppalaisessa maassahan oli tällaisia vastaavia asekaarteja, mutta ne olivat aika ei-sotilaallisia usein, tai sitten hyvin poliittisia, jolloin niihin tuli sitten ne omat ongelmansa mukaan. Suojeluskunnat olivat poliittisia, ja itse asiassa 30-luvulle tultaessa ne tietoisesti otettiin valtion huomaan ja alistettiin puolustusvoimien toiminnan osaksi ja näin. Ja toisaalta sitten kun tämmöisissä vapaaehtoisissa kaarteissa ja muualla maailmassa, missä niitä löytyykään, niin oli hyvin monenkirjavaa se osaaminen. Niin kun katsotaan sitten näitä suomalaisia suojeluskuntia, niin se koulutusvastuussa oleva porukka, ne olivat tyypillisesti, mitkä siellä vetivät, jääkäritaustaisia, eli näitä ensimmäisen maailmansodan aikana Saksaan lähteneitä, aktiivipalveluksessa olevia sotilaita tai entisiä sotilaita, jolloin se koulutuskin oli verrattain korkeatasoista. Ja tähän kytkeytyi se, että suomalaisten ampumataito oli myöskin huippuluokkaa. Sitä lisäsi myöskin se, että meillä oli monen muuhun maahan nähden merkittävä määrä väestöstä sellaisia, että he metsästivät. Ja suojeluskuntien osalta itse suojeluskunnat eivät pystyneet panostamaan kauhean suuressa määrin tähän ampumakoulutukseen, tai niin paljon kuin olisivat toivoneet. Laskennallisesti välillä se oli semmoiset 100 patruunaa vuodessa per suojeluskuntalainen, mutta järjestäessä näitä ampumakilpailuja, niin se kannusti myöskin vapaaehtoiseen harjoitteluun, ja nämä olivat hyvin tärkeässä roolissa. Toisaalta esimerkiksi tämä suojeluskuntalainen, kun ampui laskennallisesti 100 patruunaa vuodessa, mitkä suojeluskunnat tarjosivat ja tuntemattoman määrän sitten itse osti, niin tämä itse asiassa tämä 100 patruunaa oli valtavasti enemmän kuin tyypillinen puna-armeijan sotilas palveluksensa aikana ampui. Eli täällä ammuttiin paljon, ja tämä kiväärin käyttötaitohan näihin päiviin saakka on Suomen puolustusvoimissa hyvinkin tärkeässä roolissa. Suojeluskuntien roolin muutoksessa hyvin merkittävässä roolissa oli kuvaan eversti Akseli Airo, jonka johdolla suojeluskuntajärjestöstä tehtiin Suomen puolustusvoimien tosiasiallinen aluejärjestö. Samalla ne kytkettiin tiukasti osaksi puolustusvoimien organisaatiota, ja tätä esimerkiksi Mannerheim valitteli 30-luvulla muistelmissaan siitä, että kuinka Airo on tuhonnut suojeluskuntajärjestön. Mutta maanpuolustuskyvyn kannalta oli olennaista se, että nyt tästä tehtiin osa puolustusvoimien organisaatiota, koulutusta parannettiin, yhtenäistettiin ja sitten toisaalta vietiin näiltä suojeluskuntakunnilta
toimintakykykin tämmöiseen itsenäiseen toimintaan. Eli esimerkiksi Tampereen suojeluskunta oli harjoitellut niin kuin Tampereen kaupungin valtausta ja siellä taistelua ja muuta sen sellaista odottaen uutta punakapinaa ja niin edelleen. No tällaiset olivat vain vainoharhaisimpien pelkoja 30-luvulle tultaessa, mutta se viimeinen naula arkkuun sille vanhalle suojeluskuntajärjestölle oli tämä Mäntsälän kapina, jossa se ydinjoukko ja organisoituminen tapahtui suojeluskuntien kautta, niin tälle pistettiin sitten stoppi. Suojeluskunnat kytkettiin tiukasti osaksi valtiovaltaa puolustusvoimaan kautta ja myöskin suojeluskunta-aktiiville sitten myöskin tuli niin, että osalle heistä sitten myös sodan ajan sijoitukset puolustusvoimien palvelukseen. Mutta tämä oli tärkeässä roolissa nostamassa sitä reserviläisten taistelutaitotasoa. Ja tosiaankin suojeluskunnat antoivat sotilaallista koulutusta. Mielikuvissa tänä päivänä hyvin monella on se, että suojeluskunnat olivat sitten lähinnä tätä tällaista jalkaväkimeininkiä ja siihen liittyviä hommia. Sitä kyllä. Suomessa oli sodan alla noin 6500 suojeluskuntaa. Näissä harjoiteltiin ennen kaikkea niitä jalkaväen taitoja, mutta myöskin muutakin sellaista koulutusta kuin näitä henkilökohtaisen kiväärin käyttöä ja niin edelleen. Joka 5. suojeluskunnassa annettiin konekiväärikoulutusta tavanomaisen jalkaväkikoulutuksen ohella, mutta myöskin suojeluskunnissa annettiin koulutusta ilmatorjunnassa, huoltoon liittyvissä seikoissa, tykistötoiminnassa, pioneeritoiminnassa, ratsuväen koulutusta ja harjoiteltiin sitten tämmöistä kohteenpuolustusta ja niin edelleen. Ja täällä oli hyvin suuri rooli, eli kun katsotaan tätä 20- ja 30-lukujen tilannetta, niin Suomen puolustusvoimillahan oli tyypillisesti verrattain niukat resurssit, ja se homma pyöri sen varusmieskoulutuksen ja palveluksen ympärillä, ja reservin kertauttaminen oli hyvin vaatimattomalla tolalla. Mutta sitten kun katsotaan suojeluskuntajärjestöä taas, niin siellä koulutettiin kymmeniä tuhansia suojeluskuntalaisia koulutettiin keskeisissä taidoissa. Ja tämä toi myöskin reservin upseereille sitä johtamis- ja koulutuskokemusta. Tämähän oli hyvin tärkeä seikka siinä sitten, tämä laadukas reserviupseerikoulutus, että meillä oli niitä johtajia, jotka tulivat siinä sen liikekannallepanon yhteydessä sieltä siviilimaailmasta. Mutta heillä oli johtamiskokemusta, koulutuskokemusta, myös sotilastoiminnasta. Voisi sanoa, että jos Suomen asevoimien kokonaismenestystä toisessa maailmansodassa arvioi, niin se on pikkusen katveeseen jäänyt porukka, nämä meidän reserviupseerit. Ja tämähän näkyy sitten myöskin heidän kärsimissä tappioissa sotien aikana. Reservin upseerit ja aliupseerit, heidän se koulutus ja valmistautuminen, missä suojeluskunnat oli avainasemassa, niin oli hyvin tärkeässä roolissa. Yksittäinen sotilas on yksittäinen sotilas, hyvin koulutettu sotilas, hänestä tulee paljon vaarallisempi ja taitavampi, kun heitä johdetaan hyvin. Suojeluskuntatoiminta oli myöskin siinä mielessä merkittävää, että näillä järjestöillä oli huomattavia määriä aseita, joista osa oli saatu valtiolta, osa oli henkilökohtaisia. Ja semmoisena detailina voidaan sanoa, että harva tietää sen, että kun Suomen puolustusvoimat 39 lähti talvisotaan puolustamaan isänmaan itsenäisyyttä, niin 3/3 armeijan käytössä olleista kivääreistä oli suojeluskuntalaisten aseita ja suojeluskuntalaisilta saatuja aseita. Yli 86 000 kivääriä siirtyi puolustusvoimien hallintaan talvisodan alkaessa. Samoin suojeluskunnilla oli myöskin muuta kalustoa, mitä luovutettiin, konekiväärejä, pikakiväärejä, konepistoleja, mutta myöskin suojeluskunnilla oli sodan alkaessa itse asiassa myöskin tykistöä. Tykistöaseita myöskin luovutettiin puolustusvoimille. Talvisotaa käytiin haastavissa olosuhteissa ja tässä olennaista oli se, että suomalaisilla oli erittäin hyvä toimintakyky näissä hyvin vaikeissa oloissa. Ensinnäkin suomalaisen sotilaan varustus oli verrattain hyvää. Se oli kuitenkin tietyltä osin puutteellinen ja kuten tiedämme, niin toisinaan jouduttiin turvautumaan tähän niin sanottuun malli Kajanderiin, jossa ei juuri puolustusvoimat pojillensa varustusta antanut, mutta tätä paikkasi se, että suomalaiset, jotka olivat pääosin kotoisin maaseudulta,
ylivoimainen enemmistö väestöstä. He oli tottuneita toimimaan ulkona, joten ne kotivarusteetkin olivat olosuhteisiin nähden verrattain hyviä, erityisesti taaskin kun vertailukohdaksi otetaan naapurin varustus. Ja nämä ihmiset, jotka olivat suurimmalta osin maaseudulta kotoisin, monet metsästäjiä ja kaupunginkin väestö usein ulkotöihin tottuneita, niin se toimintakyky oli olemassa vaikeissa sääolosuhteissa, pimeässä, lumen keskellä, kylmässä. Nämä olivat hyvin tärkeässä roolissa, että se toimintakyky ei mennyt näissä olosuhteissa. Ja hyvin olennaista oli se, että suomalaiset lähestulkoon kaikki olivat hiihtotaitoisia, ja jos mittariksi otetaan itänaapurin sotilaat, niin ei vain hiihtotaitoisia, vaan erinomaisen hiihtotaitoisia. Ja tämä tarkoitti sitä, että ne tiettömät korpimaat, jotka olivat puna-armeijalle melko lailla läpäisemättömiä suurelta osin, niin olivat vaan oikeastaan yhtä reittiä, mitä pitkin pystyttiin kulkemaan. Talvella joet ja järvet olivat jäässäkin, niin oikeastaan liikkuvuus oli jopa parempaa monin paikoin, kun ei ollut myöskään soita haitolla. Niin nämä toivat sitten niitä niin kuin toimintaedellytyksiä ja mahdollisuuksia, mitkä saivat suomalaiset sotilaat olemaan sellaiset, että he olivat paljon parempia toimintakyvyltään kuin sitten nämä neuvostosotilaat. Ja tämä suhteellinen etu oli todella merkittävä. Hyvä varustus omasta takaa tai puolustusvoimilta, totuttu toimimaan ulkona pimeässä, kylmässä ja lumen keskellä, hyviä hiihtäjiä, monet myöskin metsästäjiä. Nämä olivat niitä vahvuustekijöitä. Ei niinkään, että se yksittäinen sotilas olisi sinänsä ollut minkään sortin ihmemies, vaan hän toimi olosuhteissa, mitkä olivat tuttuja, osasi toimia siellä, välttää paleltumat ja muut paremmin kuin itänaapurin onnettomat ja niin edelleen. Tämä antoi sitä kilpailuetua, ja tästähän on paljon niin kuin säilynyt tuolta itänaapurin puolelta anekdootteja, miten siellä sotilaat on hätää kärsimässä ensinnäkin niissä vaikeissa olosuhteissa, puutteellinen varustus ja niin edelleen, mutta sitten samaan aikaan se vihollisen toimintakyky hämmästyttää, pelottaa, ja niin kun se pimeyskään ei suomalaisia estänyt paikasta toiseen liikkumasta. Tähänkin voitaisiin taas palata niin edellisempiin kohti, että taas ne suojeluskunnat, niiden koulutuksessa sitten myöskin harjoiteltiin sitä suunnistustoimintaa, ja tämähän alkoi sitten niin sotapoikien koulutuksesta lasten osalta itse asiassa. Mutta nämä kaikki olisivat olleet täysin turhia, jos suomalaisilla sotilailla ei olisi ollut halua taistella ja syitä taistella. Nimittäin, kun sota alkaa, niin taustalla oli taas sitten tapahtumia, jotka olivat luonneet sille pohjaa. Meillähän oli käynyt sillä tavalla erikoisella tavalla, että sisällissodan häviäjät voittivat heti perään siinä sitten vaalit. Ja meillä lähti käyntiin semmoinen kansallinen eheytyminen, jossa päävastuunkantajat ja joita syytä kiittää olivat maalaisliitto ja sosiaalidemokraatit, joiden johdolla pystyttiin lähtemään rakentamaan sitä uutta tasavaltalaista Suomea. Sisällissodan haavat olivat vielä aika niin apposen auki 39, kun Neuvostoliitto hyökkäsi, mutta sitä kansallista eheytymistä oltiin pystytty tekemään. Oltiin torpparilailla parannettu maaseudun asemaa, maaseudun maattomien asemaa, monet keskeiset yhteiskunnalliset uudistukset työaikalakiin liittyen esimerkiksi oli tullut voimaan sisällissodan jälkeen. Itse asiassa kun katsotaan niitä vaatimuksia, mitä vasemmalla laidalla oli ollut yhteiskunnallisesta kehityksestä, niin sisällissodan jälkeisinä vuosina sen kansallisen eheytymisen ja eheyttämisen aikana monet ja suurin osa niistä toteutetaan. Maaseudun omistusoloja muutetaan oikeudenmukaisemmaksi, ainakin niin, että ne koetaan oikeudenmukaisemmaksi ja niin edelleen. Siellä on se pohja, että kansakunta on suurelta osin parantunut kuitenkin niistä haavoista, ja Neuvostoliitto ei pysty niin kuin iskemään kiilaa suomalaisten väliin. Se ei pysty esiintymään vapauttajana. Virallisessa propagandassahan Neuvostoliitto tekee itse asiassa intervention Suomen toisessa sisällissodassa ja tulee sitten puolustamaan näitä onnettomia työläisiä ja maattomia talonpoikia. No näinhän ei käy. Siellä on kommunistit ja ne suojeluskuntalaiset samoissa montuissa ottamassa sitten puna-armeijaa. Ja se talvisodan henki leimahtaa sitten lopullisesti, kun tulee ne ensimmäiset voitot, jossa voidaan osoittaa, että kyllä me pärjäämme, me pystymme torjumaan tuon punajyrään. Eli se kansallinen eheytyminen taustalla on
niin johtanut siihen, että niin kuin todella taistellaan yhdessä. Ensimmäiset voitot tuo sen uskon siitä, että tästä voidaan selvitä. Ja sitten ne perussyyt. Suomalaiset sotilaat puolustivat perheitään, kotejaan, meidän tasavaltalaista valtiota ja elämäntapaa. Se, mitä Stalinin Neuvostoliitto tarjosi, oli jotain aivan muuta ja vierasta, ja tämä puolustaminen yhdisti suomalaiset. Ja tämä oli siellä se, että meillä oli syytä taistella. Suomen sotilaat tiesivät, mitä seuraa, jos Neuvostoliitto voittaa tämän sodan. Ja tämä toi sitten sitä. Ja kun se alun epävarmuutta seurasi sitten ne ensimmäiset voitot, niin se valo uskoo siihen, että kyllä me niin kuin selvitään. Ja taaskaan siellä niin kuin ei useinkaan ollut mistään epäinhimillistä suorituksista kyse, vaan jokainen teki, tai lähes jokainen, teki sen oman niin kuin osansa siinä suuressa kokonaisuudessa ja pystyi luottamaan siihen, että pääosin muutkin se homma hoitaa. Niinhän tämä maailmanhistorian ehkä paras tarkka-ampuja Simo Häyhäkin totesi, että siellä tehtiin mitä piti ja tehtiin mitä käskettiin ja jokainen teki sen oman hommansa parhaansa mukaan. Ja tämä sitten siinä oli. Eli löytyy se sisu ja sinni, kun on ensin sitä pohjatyöllä saatu eheytettyä niitä kansaa jakaneita seikkoja ja sitten tästä sitten lähdetään sotaan, jossa saadaan sitä menestystä sillä tavalla, että se ei olekaan ehkä haihahtelua, ne voiton mahdollisuudet tai ainakin selviytymisen mahdollisuudet, ja sitten taistellaan, puolustetaan sitä kotia ja elämäntapaa ja Suomen tasavaltaa autoritääristä diktatuuria vastaan. Mutta sitten pitää myöskin muistaa, että kyllä se itänaapuri meitä tässä hommassa myöskin auttoi. Eli kun verrataan sitten talvisotaa ja jatkosotaa, niin jatkosodassahan suomalaiset eivät enää sillä tavalla niin kuin ylivoimaisia olleet, miestä vastaan tilastojen näkökulmasta siis. Jatkosodan hyökkäysvaiheessa kaatuu saman verran tai enemmän porukkaa kuin talvisodan aikana, ja sitten vasta niin kuin sota lähtee pitkittymään. Ja vaikka 1944 sitten torjuntavoitto onkin sankarillinen, niin ei se ole enää sellaista, että yksi suomalainen pystyy venäläistä hoitelemaan ja selviämään hengissä siitä, vaan jotain on tapahtunut. No talvisotaan kun mennään, niin sielläpä sitten homman nimihän oli se, että Neuvostoliittohan sotasuunnitelmissaan ja sotilaat suurelta osin vaikutti, että ne itse asiassa ihan uskovatkin tämän omaan propagandansa, että ollaan nyt menossa tämmöiseen hajanaiseen Suomeen, jossa saadaan se kiila lyötyä suomalaisten väliin, että Otto Ville Kuusisen hallitus ei ole sellainen vitsi, mikä siitä tuli, vaan sehän oli ihan vakavasti otettava pyrkimys pistää tämmöinen feikki tasavaltaa varten tämmöinen näennäishallinto, ja toivottiin, että suomalaiset kommunistit siihen sitten ryhtyy. No eivät ryhtyneet. Vitsihän siitä tuli käytännössä. Eli ei tunnettu Suomen tilannetta eikä ymmärretty henkisiä mielialoja. Oltiin ehkä 20 vuoden takaisessa siinä mielessä. Valmistaudutaan sitten siihen nopeeseen ja helppoon sotaan, että on Raattentielläkin orkesterilla kamat mukana. Tämähän pelaa Suomen pussiin, kun nopean sotaan ei tarvitse varustautua kunnolla talvea varten ja muuta vastaavaa. Juurikin ne Suomen valmistautumiset ja vahvuudet, voisi sanoa, että niin kuin eksponentiaalisesti vahvistuu sen takia, mitenkä surkealla varautumisella sitten puna-armeija kinkereihin lähtee. Mekanisoitu armeija heitetään niin kuin korpimaille, harvan tieverkoston maahan, ja tuossa vaiheessa sitten ei ole vielä se neuvostoarmeijan mekanisoitujen joukkojen talviliikkuvuus on paljon huonompi kuin jatkosodan aikaan, ja hiihtotaitoisia on vähän ja hiihtotaitoa koulutetaan vähän, niin toisaalla kun suomalaiset liikkuu suksilla missä haluaa, niin puna-armeija taas sitten ei, ja tässä sitten tilanne taas tulee, että se sitten vahvistaa tätä Suomen armeijan niin kuin toimintakykyä ja sotilaiden tehokkuutta, kun vaikkapa Raattentiellä hyökkäävä vihollisjoukko on niin kuin kilometrien sirkus, missä vaikka kokonaisuutena on valtava miesylivoima, niin paikallisesti suomalaiset pystyvät tämän liikkuvuuden ja tilannetajun ja toimintakyvyn ansiosta saamaan sen ylivoiman kuitenkin. Stalinin vainothan sillä taustalla oli tuhonneet tämän
parhaimman osan puna-armeijan johdosta, minkä seurauksena sillä ei itse asiassa edes ollut sellaista sotilasjohtoa, jolla olisi laajassa mittakaavassa ollut kykyä toteuttaa tämmöisiä massiivisia isoja operaatioita ja aselajien yhteisoperaatioita. Taas se tilanne on eri jatkosodan aikaan. Puna-armeija ottaa opikseen talvisodan virheistä. Se on ihan selvä homma niin kuin organisaatiotasolla, johdon tasolla, rivimiesten varustuksen ja koulutuksen tasolla ottaa oppia siitä. Mutta nämä Stalinin vainot on puhistaneet sen parhaimmiston sieltä. Lojaalisuus on hyve, tärkeämpi kuin kompetenssi, kunnianhimo suorastaan vaarallista 30-luvun Neuvostoliitossa, niin jälki on sen mukaista. Ja sitten varustus tosiaan huono ja koulutus heikko. Neuvostoliitossahan myöskin tämä asepalvelusarmeija oli sellainen, että eihän sillä käytännössä kertausharjoituksia harrastettu, niin joukkojen koulutus oli hyvinkin kirjavaa tai jopa olematonta. Ja semmoisena anekdoottina voi lukea tällaisen pätkän, kun Ukraina-alueella Donetskissa oli ollut tällainen nuorisolle järjestetty hiihtokisa, niin sinne oltiin houkuteltu näitä Komsomolin aktiiveja, nuoria hiihtokisaan. No mikä tämä juoni oli? No tarvittiin sinne talvisotaan lähetettäväksi hiihtotaitoisia, niin Itä-Ukrainassa järjestettiin sitten hiihtokisat, ja tämä on suora lainaus sitten näihin yleisukrainalaisiin hiihtokilpailuihin osallistuneilta tyypiltä. Kun tulimme Harkovaan, meidät lähetettiin kasarmille, jossa saimme kuulla, että meidät on otettu puna-armeijaan, ei asevelvollisuuden kautta, vaan mukaan vapaaehtoisina. Eli ilman sotilaskoulutusta lähetettiin sitten pohjoiseen tällä tavalla nuoria ukrainalaisia. Ja se homma oli se, että ne oli sellaisia, että ne olivat ilmoittautuneet näihin hiihtokisoihin. Kätevä tapa löytää hiihtotaitoisia. Mutta eihän tällä tavalla hyvää armeijaa rakenneta ja johdeta. Kiitoksia mielenkiinnosta. Laittakaa kanava seurantaa ja tuttuun tapaan tässä lopussa sitten 4 talvisodan aihepiireihin liittyvää videota. Laittakaa nekin katsontaan.